jotain aplodit tässä huoltoparkissa, mutta ei tullut aplodeja, tää penkkaa kaatu vaan. No kyllä oli ajan saatini vietyä. No mutta kyllä yleisö tykkäs. Hyvä, se on hienoa, että runkiahan on tullut kattomaan. Noniin, mites tuo taunuskuljettaja työntää? Ihan hyvin, käytiin semmonen nopea käyttökoulutus vaan. Niin joo. Siinä varmaan ihan viimeisiä aikoja tullut noille käyttökoulutuslenkeille. Pysyy nimittäin kaasu pois. Saako rengaspaineista vähän tietoa, että millä ajetaan? Ajetaan semmoisella sopivilla paineilla, niin saadaan pelit vino. Niin joo, että tää on niinku tarkoin varjeltu salaisuus täällä Prinsportilla. Kyllä, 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 sekin asia. Eka veto takana, mitkä fiilikset? Kyllä se on hauskaa hommaa tuo ralli. Akelin liekkeellä, vanha pitkään.